No niin, tervepä terve ja se on Jarppi. Joo, eli nyt olisi 699 tilaajaa ja yksi vain puuttuu, että olisi 700 tilaajaa ja jos tulee vielä yksi tilaaja, että saan 700 tilaajaa täyteen, pidän live-lähetyksen kello 5. Eli jos saan ennen 5 700 tilaajaa täyteen ennen 5, niin lupaan pitää hyvän live-lähetyksen täällä kanavallani kello 17.00. Sinä, joka et ole vielä tilannut kanavaani, tilaa kanava. Ei puutu enää paljon, että olisi 700 tilaajaa. Tilaa kanava, niin pidetään illalla live.